Tervetuloa, minä olen Laine, Hori Paro, Suomen kovimmat mobiilipelit. Nyt vaihdettiin meidän Visual Novel-pelistä Tower Defenseen, koska tää on koodaukselta mielenkiintoisempi, tää pystyy pelaamaan multiplayerinä. Tää on niinku niin täysin content heavy vaan, että pystyy tässä niinku replay-valueita kanssa. Ja ite vaan kiinnosti ja intoa tähän oli nyt, ja tunsin, että siitä niinku edellisestä pelistä siitä nyt oppia. Olisi hyvä vaan päästä resettaan nyt se, että pystyy paremmin saamaan niitä niinku oppeja käyttöön. Ja tässä on niinku tää alkudemo, missä on nyt siinä on perus toi sun niinku manamittari, sun elämät siellä, sulla on noi sun napit, missä sä kutsut noita kortteja tänne kentälle. Tällä hetkellä tuossa on vaan toi yksi kortti, osaa jo vähän kääntyä, että no ihan silleen toimii jotenkin, mutta seuraava viikon homma on se, että hän lisää eri niinku erilaisia kortteja eri vihollisia, mitä sä pystyt pelaamaan. Tässä on jotenkin mielenkiintoista, että tehokkaasti mä mietin tähän semmoista nuolisysteemiä, missä pystyt niinku siirtää tuon sun kättä oikealle tai vasemmalle ja silleen niinku enemmän kontrolla sitä, että mihin kohtaan sä spawnaat minkä tahansa vihollisen, mutta tällä sillä, kun se on vaan yhtä, niin vaikka kauheasti väliä. Tää oli vähän niinku tämmönen 4 rouvia tossa, mut silleen kuitenkin vähän monimutkaisempi, koska ne saa kääntyä mennä ne välille ja niillä on niinku eri sight-valuet, et kuinka pitkälle näkee. Niin joo, tämmöstä peliä, koodin nimi Solomon eteenpäin. Minä olen kuittaa. Nähdään taas seuraavana sunnuntaina. Kiitos.